Heippa, mä oon Camilla. Tervetuloa Neulen Nirvanaan. Tää on mun neule- ja käsityöaiheinen kanava. Kiitos taas kaikista kommenteista mun edellisiin jaksoihin. Se tuntuu tosi hyvältä, että jätätte vähän kommenttia ja katsotte näitä mun videoita. Se kannustaa mua jatkamaan kuvaamista. Eli tosi iso kiitos taas kaikille. Mulla on tänään 2 valmistunutta työtä, mitä mä näytän. Ja sitten mä ajattelin näyttää myös kaikki mun keskeneräiset, joita on 8 kappaletta. Lopuksi mä näytän vielä vähän yhden erilaisen projektin, mitä mä oon aloittanut. Ja sitten kerran vielä yhdestä jännästä jutusta, mikä tapahtuu tällä viikolla. Mutta lähdetään katsomaan neuleita. Ensiksi mä voin kertoa tästä, mitä mulla on päällä. Tää on Rebecca Cowlin Tolstatee. Rebecca löytyy Instasta nimellä Creabea. Ja mut löytää Instasta nimellä Vellamoknit, samoin Ravelrystä nimellä Vellamoknit. Mutta niin, tää paita on yksi ihan mun lempparimalli. Tolstatee. Tää tehdään DK-vahvuisesta langasta. Mä oon neulonut tän Dropsin Bellestä, mutta tästä löytyy myös fingerin paksuiselle langalle ohje. Kun ostaa sen Tolstateen ohjeen, niin saa ne molemmat siinä samalla, ei tarvii erikseen ostaa. Tästä on myös semmoinen Rebecan lisäohje, joka kuuluu myös siihen ihan itse ohjeeseen, missä on vähän vinkkejä erilaisiin. Esimerkiksi jos haluaa tehdä raitaa, semmoista pintakuviota, niin mitä kaikkea ihmiset on kokeillut hänen testineulojat ja muutenkin somesta. Hän on bongannut, miten ihmiset on tätä muokannut vähän oman näköiseksi. Niin siitäkin löytyy semmoinen pieni lisäohje sitten. Mutta mä neuloin tän tosiaan Dropsin Bellestä. Tää on sävy Almond Rose numero 21. Ja tää neulotaan 5 puikoilla. Resorit tietysti pienemmällä, mutta siitä tulee aika tämmönen kivan niin kuin laskeutuva, tämmönen kevyen tuntunen neulos. Mulla on mennyt tähän 5 kokonaista kerää ja 6 ihan vähäsen. Tää painaa 257 grammaa. Eli olisi kyllä varmasti pärjännyt 5, jos olisi vähän jostain hihoista tai helmasta jättänyt lyhyemmäksi, mutta tää on tosi kiva. Pituus ei nyt ehkä näy tässä. Tämmönen aika perusmittainen. Mä tein tosiaan K3. Ai nyt puput meni nurin. No he pääsevät kohta estradille. Joo. Eipä tästä varmaan muuta sen enempää. Ajatus katkesi täysin, kun puput meni ihan kumoon. Sitten näihin valmistuneisiin. Mä näytän vaikka ensin tän. Mä taisin edellisessä, siinä mun tokassa jaksossa tätä näyttää, kun mä olin aloittanut tän pari viikkoa sitten. Tämä on No Frills Knitting -suunnittelijan tämmönen kuin 100 Stitch Snood. Eli 100 silmukalla tehtävä tämmönen tuubihuivi. Tää on fingerin vahvuiselle langalle tää ohje. Toivottavasti mikki ei nyt kauheasti rätisi.
Ja tähän ohjeeseen varataan 50 grammaa fingerin vahvusta lankaa. Ja siitä tulee tämmönen aika näpsäkkä pikkutuubi. Mä käytin tähän 45 grammaa. Mä totesin, kun mä sovitin tätä, että tässä on jo ihan tarpeeksi mun makuun tätä kangasta niin sanotusti. Tää neulotaan 3,5 millin puikoilla. Ja mulla oli lankana tommonen mulle ihan uusi tuttavuus, nettilangan tämmönen lumoava merinosilkki sekoite. Löytyy Instasta ainakin tämä nettilanka.fi. Sävyvaalea kupari. Tässä on siis puolet merinoa, superwash merinoa ja puolet silkkiä. Tää on ihan mielettömän pehmeä ja tässä on tämmönen nätti kiilto. Mä teen tästä vielä lapaset tai kämmekkäät sitten jossain vaiheessa. Mutta tämmönen tuupi tästä tuli. Tää on mun mielestä tosi kiva. Ja ihanan pehmeä. Tuntuu myös lämmittävää. Eikä mennyt kauaa neulaessa. Tähän tehtiin semmonen tosi joustava aloitus ja tosi joustava lopetus. Siinä ohjeessa on linkit molempiin YouTube-videoihin, mitkä oli mun mielestä tosi hyvät ja selkeät. Ilmainen ohje löytyy Ravelrystä linkki. Tän No Frills Knitting, varmaan joku blogi taisi olla, missä tämä ohje oli julkaistu. Niin suosittelen, jos haluat tehdä tämmöisen yksinkertaisen tuubin, niin tähän ei mene paljon lankaa eikä aikaa. Ja siitä tuli tosi hyvä, sopiva. Sitten mä voisin näyttää tämän pupun. Tämä on mun aiemmin tekemä Bunny O'Deal. En tiedä, mä en osaa ranskaa. Tämä suunnittelija on ranskankielinen Cynthia Vallet. Ja tämän pupun nimi on siis Bunny Odile kirjoitetaan, jos haluat etsiä. Niin tämä on nyt se uusi pupu, tämä on vanha pupu. Tästä uudesta tuli vähän isompi. Mä oon tehnyt tän semmosesta mysteerilangasta, mitä mä viime kerralla jo selitinkin, kun mä tätä näytin. Jotain kotimaista, suomalaista tilalankaa luultavasti. Mä sain tätä säkkikaupalla. Teen tästä paljon muutakin, näette sitten vielä myöhemmin mitä. Mutta tämä pupun ohje on tosi helppo. Siis monivaiheinen ja vaatii todella paljon keskittymistä, huomiota, mutta hyvä ohje. Yksityiskohtainen ja semmoinen kuitenkin helposti seurattava, kun joka rivi on selitetty, jokainen silmukka. Tämän vaatteista tuli mun mielestä tosi sepet. Siihen ohjeeseen kuuluu tämän mekon ohjeen nämä sukat. Lisäksi siinä on parin eri paidan ohje ja sitten semmoinen yksi osainen pyjama. Mä oon itse sitten omasta päästä neuloin tämmöisen pitkulan huivin tälle pupulle. Nämä vaatteet mä tein nallesta tai jostain vastaavasta, rotvallia ja muuta.
Tää mekko, tästä tuli mun mielestä ehkä ihan vähän lyhyt, mulla loppui toi lanka, mutta se on ihan toisaalta sopiva tämmöiselle pehmopupulle, vaikka ei sillä housia olekaan. Niin, tää mekko on neulottu semmosesta rotvallista, jota mä oon värjännyt itse. Värjättiin mun kaverin kanssa Sammatissa hänen mökillään muutama vuosi sitten. Krappi, eikö se ole juuri? Krapilla tämmöistä ihanaa punaista sävyä. Tää vaalea väri tässä on sen krapin jälkiväri ja tää tumma on se varsinainen väri. Sitä tummaa mulla jäikin vielä. Tämän verran mä teen tästä sitten toisen tämmöisen mekon, kun mä neulan näitä pupuja vielä toisen. Nämä menee lahjaksi mun pienelle kummitytölle ja hänen siskolleen. Niin tästä mä saan vielä toisen mekon sitten jonkun muun värisillä raidoilla ja palluroilla. Tää on musta aika söpö. Niin joo. Semmonen mekko ja pupu. Niin mä otin tähän, itse asiassa mä oon neulannut tästä krapilla värjätystä myös sukat. Nämä on nyt aivan nyppyset. Rotvalli langasta neulottu. Pohjasta haalistunut näköjään toi väri. Tommonen itse värjätty, kasvivärjätty. Vaatis kyllä nypyn poistajaa, mutta nämä on Sari Nordlundin lumme sukat. En tiedä, onkohan mä neulonnut jotain muuta tästä tummemmasta punaisesta, kun mulla on sitä tämän verran jäljellä. Mä en yhtään muista, mihin mä olisin sitä käyttänyt. Mut johonkin on. Tää on muuten ihana malli, tämän mä haluaisin neuloa uudestaankin. Joo, mutta se ehkä nyt siitä pupusta. Jos kiinnostaa neuloa pehmoeläimiä, niin voin kyllä suositella näitä Cynthia Wallettin ohjeita ja varsinkin tätä pupuohjetta. Mä tuun tekemään tämmöisen tosiaan vielä yhden tässä marraskuun loppuun mennessä. Mä en nyt heti aloittanut toista, koska mun piti saada välillä jotain muuta neulottavaa ja sitähän riittää. Mennäänpäs niihin seuraavaksi. Ensimmäisenä keskeneräisiä mä näytän tämän harihuivin. Tämä näytinkin jo mun ekassa jaksossa. Tämä on pikkasen edennyt. Ei hirvittävän paljon. Ei tarpeeksi. Tätä pitäisi neuloa nyt enemmän, koska tämä tulee mun mummille. Hänen toiveväreistään. Me ei haluta, että mummi palelee tänä syksynä ja talvena, joten tämä pitäisi neuloa. Tämä on siis Anna Heinon, Kässäpuodin Annan harihuivi. Tämä ohje on Jalovillan Vuonalle, josta mäkin tätä neulon. Vuona on mun mielestä aivan super huivilanka. Se on tosi pehmeä ja jotenkin siitä tulee semmoista hirveän kevyttä neulosta. Vuonasta löytyy myös ihania värejä. Nämä nyt on semmoiset kesävuona värit, ainakin osa näistä. En ole varma, onko kaikki.
tämmönen ihana vaalean liila, vaalean punainen ja sitten tämmönen vaalean vihreä. Tätä pitäisi edistää. Tätä on siis tosi kiva neuloa, mä tykkään, kun tässä vaihtelee nämä osiot. Jostain syystä nyt on monet muut työt ennemmin tarttunut. Mutta tästä tulee tosi kiva. Ja ihana neuloa mummille. Varsinkin kun hän pyytää, että tekisin jotain, niin tietysti mä neulan. Hörppään vähän kahvia. Mä oon ollut vähän flunssassa. Mulla on vielä ääni pikkasen painuksissa, mutta muuten alan olla aika kunnossa. Kahvi on jo aika kylmää. Mä juon melkein aina mun kahvin kylmänä. Mä oon hidas juomaan kahvia. Sitten seuraavaksi voisin näyttää tämmöisen pipon. Tää palaa aika kirkkaana tuossa kuvassa, mutta tää on semmonen aika semmonen joulunpunainen mun mielestä. Vähän tummempi kuin tuossa kuvassa. Tää on Dropsin Nord-lankaa, jota mulla on tässä kaksinkertaisena. Tästä tulee siis pipo. Tuolla 40 sentin puikolla en hirveästi voi venyttää, mutta tästä tulee semmoinen aika napakka, koska tää kuitenkin venyy vähän sitten käytössä. Tarkoituksella teen aika pientä. Tää on tämmöisestä kirjasta kuin Salt and Timber. Lindsay Fowlerin kirja. Mielestäni olikohan parin vuoden takaa, jonka sitten hankin. Tämän nimi oli Firewood Cap. Tämä on ensimmäinen ohje, mitä mä itse asiassa nyt neulon tästä kirjasta. Tällainen. Tää ei tule mulle itselle, vaan tää tulee lahjaksi. Tämmönen aika matala pipo ja paksu. Tässä on ohjeessa tommonen DK-paksunen lanka. Ja tää on ehkä semmonen paksu fingerin kautta sport, tää Nord-lanka. Joten senkin takia mä otin vähän pienemmän koon, koska mulla on ehkä vähän paksumpi lanka kuin tuossa ohjeessa. Mutta tää on mun mielestä niin ihanan tuntunen tää Nord-lanka myös pipossa. Mulla on yksi pipo itselläni, jonka mä oon tehnyt beigenä kaksinkertaisesta Nordista, ja se on tosi ihana mun lempipipoja talvella. Joten halusin käyttää tähänkin just tätä lankaa. 3,5 puikko. Melko semmoista tiivistä neulosta tulee. Tässä on hauska tässä taitteessa tämmönen pieni juju. Ei ole ihan perusjoustinta koko pipon. Tulee aika kiva. Tässä kirjassa oli kuva tästä piposta myös miehellä. Löydän sen tästä. Näytti tosi kivalle. Tää huivikin, mikä tässä on, tämmönen tuupi, on muuten tosi kiva. Se on vähän tommonen takapainotteinen pipo tässä kuvassa. On tosi kiva. Tässä on monta ohjetta, mitä mä haluaisin neuloa tässä kirjassa. Mä oon laittanut tänne näitä kirjanmerkkejä. Pari huivia.
Tää Salt and Timber Shawl ja sitten tää Cape Lookout Shawl on myös tosi kaunis. Muun muassa. Mutta tää ei olisi edes vaikea tehdä loppuun. Tää ei vaadi kauhean paljon enää. Senkin mä haluaisin saada valmiiksi. Sitten tästä mä oon tosi innoissani. Mä aloitin tän vähän aikaa sitten. Viime viikko, toissa viikko. En nyt muista, mutta Sari Nordlund julkaisi uuden ohjeen tähän Poet-perheeseen. Tästä tulee Poet Cowl, eli tommonen vähän niin kuin tuubityylinen huivi, kauluri. Mä en ole ihan varma nyt. Musta tuntuu, että tää on nyt jotenkin takaosaa. Tänne tulee, varmaankin tähän kohtaan tulee sauma tonne taakse. En ihan hahmota tätä rakennetta, mutta seuraan vaan ohjetta. Niin hyvä siitä tulee. Siihen tulee nätti tämmönen vähän I-kordia muistuttava reuna. Mikä ei kuitenkaan ole I-cord, vaan vähän erityyppinen. Mutta mä teen tätä tosta mun ihanasta Linkulla Spinnerin alpakkasilkkilangasta. Mä ajattelin, että tää on nyt ehkä tämän langan arvoinen projekti ja malli. Täällä on näitä pikkusia silkkihippuja, eri värisiä, jotka on mun mielestä tosi kauniita. Ja tää Sarin Poet pitsikuviohan on ihan superkaunis. Musta on niin ihanaa neuloa tätä. Tää on niin superpehmeä. Mutta tääkin kyllä vaatii aika paljon keskittymistä. Toi Poet-pitsi ei ole mulle vielä tuttu. Tää on ensimmäinen Poet-neule mulla. Sukat on kyllä ollut jonossa pitkän aikaa. Mutta nekin vielä odottelee. Mutta tästä tulee ihana. Sarilla on nyt myös Poet Cal menossa. Muistaakseni tämän vuoden loppuun. Ja en muista, onko ne kaikki Poet-perheen ohjeet alennuksessa sinne asti vai vaan jonkun aikaa, mutta ainakin kun tämän ohjeen ostin, niin oli alessa Poet-ohjeet. Se siitä. Sitten seuraava ihana projekti. Tätäkin mä näytin mun ekassa jaksossa. Tää ei ole varmaan siitä edennyt mihinkään. Tää on Kutovakikan Salty Day Sweater. Ja tääkin on tuosta mun mysteerilangasta. Sen takia mä en oikein tiedä, että millainen tästä tulee. Mä en oikein tiedä tämän langan varsinaista niin kuin paksuutta, vahvuutta, että mitä se vastaa. Siinä on aika paljon paksuusvaihtelua myös. Joten se on mulle aivan mysteeri, se lanka. Ja tääkin on nyt melko mysteeri, että minkä kokoinen tästä esimerkiksi tulee. Mä pidän tässä tätä lankaa kaksinkertaisena. Musta tuntuu, että tästä tulee aika suuri. Mutta kyllä se varmaan pitäjän löytää.
Mä tykkään itse kyllä semmosesta vähän oversize-kokoisesta, että katsotaan. Tääkin siis, tää on ollut mulla varmaan nyt vuoden verran. En ole aloittanut vuosi sitten, mutta mä oon ostanut tämän ohjeen ja ottanut langan valmiiksi ja halunnut neuloa tätä niin kuin vuoden verran nyt niin kuin voisin kyllä tämänkin tehdä loppuun, edistää. Mutta hitto kun tulee koko ajan kaikkea uutta, mitä haluaa aloittaa ja kaikkia ihania lankoja ja liikaa kaikkea ihanaa tekemistä ja neulomista. Positiiviset ongelmat. Hirvittävää. On niin paljon neulottavaa. Sitten näitäkin mä näytin. Olikohan viime jaksossa? Nämä on Minttu Wiikbergin ruusukassukat. Ohje löytyy Taitolehdestä numero 5 vuodelta 2022. Näitä mä oon edistänyt ehkä pari senttiä siitä viime kerrasta. Mua vähän tässä jänskättää se, että mihin kohtaan se kantapää pitäisi tulla. Nyt aletaan olla siinä pisteessä, että pitäisi tehdä se kantapää. Kantapää tässä ohjeessa on tiimalasi, mikä on mulle kyllä ihan tuttua huttua, että ei siinä nyt pitäisi mitään jännittää. Näistä tulee sitten sen kokoiset, kun tulee ja löytäjä. Miksi mä puhun löytäjästä? Löytyy kyllä pitäjä näillekin sukille. Joo, näistä tulee myös kivat. Tässä mulla on itse värjättyä lankavan sulava lankaa, sporttivahvusta ja nallalankaa. Tykkään tästä väriyhdistelmästä näissä sukissa. Ohje oli fingering vahvuiselle langalle, mutta siinä oli myös mainintaa sitten kuinka muokata, jos tekee paksummalla langalla. Sitten mennään taas tähän mysteerilankaan. Mulla on tätä lankaa niin paljon, että mä koitan neuloa tästä kaikenlaista. Video katkesi, koska mun puhelimen tallennustila alkaa olla täysi. Piti tehdä kiireellisiä poistotoimenpiteitä. Koitetaan nyt jatkaa. Mä olin näyttämässä seuraavaksi mysteerilangan kolmatta projektia. Mä aloitin peittoa viime talvena tämmöisestä Kotivinkin Rakkaat kuviot -lehdestä, jossa otetaan inspiraatiota vanhoista tapeteista. Ja täällä oli Sara Rönnbackin suunnittelema pintatorkkupeitto. Tässä näkyy vähän. Se koostuu tommosista paloista, joihin tehdään erilaista pintakuviota oikeilla ja nurjilla silmukoilla. Ja nämä palat on tämmöisiä pieniä tiskirätin kokoisia. Ja näistä voi tehdä myös tiskirättejä. Se tekee vaikka puuvillalankasta. Anteeksi. Tässä on 3 erilaista palaa, joita toistetaan. Ja mä oon nyt tehnyt näistä 2. Ensimmäinen on tän näköinen. Se on ollut mulla taitettuna tuolla, niin siinä näkyy toi taite.
neulottu tämmöistä simppeliä pintaa. Ja sitten, mä en muista onko tuossa ohjeessa, taisi olla, että virkataan nämä reunat ketjupistolla. Katsotaan. Joo, virkkaa kiinteitä silmukoita peiton reunaan. Hetkinen, peiton reunaan vai palan reunaan? Mun mielestä niistä tulee kivan siistit, kun ne on tolleen. Joo, jokainen pala viimeistellään silleen, että virkataan kiinteitä silmukoita. Niin siitä tulee mun mielestä aika kiva viimeistely. Tää on mun toinen pala. Se on aika kivaa kuviota tässäkin. Ja tää lanka on mä oon kastellut nämä palat ja koittanut vähän niinku venyttää nämä samankokoiseksi. Nämä on suunnilleen samankokoiset, mutta pieniä eroja näissä oli näiden neliöiden koossa tuossa ohjeessakin. Tää tulee vähän yli täältä. Mutta tää on siis pehmentynyt tosi paljon, kun mä kastelin. Tää lanka. Tää on tämmönen tosi villainen ja rouheeni. Peiton alku. 2 palaa. Jivi! Mä en ole ennen tehnyt isoa peittoa tästä. Mä meinaan kyllä tehdä ihan semmoisen ison, mihin mahtuu aikuinen tai 2kin alle. Katsotaan, onko liian kunnianhimoinen projekti. Lankaa ainakin riittää. Mulla on sitä vielä 2 kauppakassillista pyyhtejä. Ja mun lankakaapissa on tuolla. Mun lankakaapissa on vielä miten mä näytän? Tuossa vaaleita lankoja vyhdillä. Langan ei pitäisi loppua kesken, kunhan vaan neulojan sitkeys riittää. Semmonen ikuisuusprojekti, luultavasti. Nyt mä oon näyttänyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onkin Tolstatee. Eli tää sama malli, mikä mulla on päällä. Aloitin Merino-langasta. Toista tämmöstä ruskeaa. Tää on mulla purkulankaa. Tää on vielä vähän tällainen nuudelilla. Tää on missähän mulla on tän langan se. Eikö mulla ole yhtään jäljellä? Ei, mä oon tainnut heittää ne pois silloin, kun mä neuloin sen. Mä neuloin tästä siis Sunday. Apua, mikä se malli oli? Apua, auttakaa. Sunday morning wrap. Ehkä. Mä laitan siitä vaikka kuvan tähän. Se oli siis kiva huivi, mutta mä huomasin, että se alkoi mennä rullalle. Siis se oli semmoinen pitkä huivi, jonka reunat alkoi vaan niin kuin rullautua. Mä näin enemmän sitä niin kuin nurjaa puolta siinä, kun mulla oli se päällä.
kuin sitä varsinaista oikeata puolta. Mä en tiedä, oliko se mun moka, oliko mulla väärän kokoinen puikko, teinkö mä sen reunan joustimen jotenkin liian löysällä tai liian lyhyeksi tai mä en tiedä, mutta joka tapauksessa ärsytti mua. Ja mä purin sen, koska mulla on 3 kerää tätä. Tää oli Kässäkerho Pompomin Donegal Tweedia. DK-paksuna muistaakseni väri kupari. Mä ostin tän ajatuksia Annilta. Hän myi Instassa lankojaan, niin second hand lankaa. Mutta tämän mä oon tosiaan aloittanut. Mulla on vasta tämä kaularesori tässä valmiina. Ja täällä mulla on ihana Totoro-silmukkamerkki. Joo. Tätä pitäisi vähän edistää myöskin. Tällä nyt ei ole toisaalta mikään kiirettä, vaan semmoinen, minkä mä haluaisin tehdä. Teen hihoja ja helmaa niin pitkälle, kun tää lanka riittää. Jos tää oli 257 grammaa ja mulla on tässä 300 grammaa, niin mä saan ehkä vähän pidemmät hihat tehtyä. Olisikin ihan kiva semmoinen puolimittainen hiha. Mutta tämmönenkin on täällä juuri aloitettuna. Ja tämä mun viimeinen keskeneräinen on vielä enemmän kesken. Hädin tuskin aloitettu, koska tällä hetkellä puikot on täysin tyhjänä. Mä oon siis aloittanut näitä sukkia jo ainakin vuosi sitten. Tämä on mun oma malli, joka hakee vielä muotoaan. Mä neuloin vartta jonkun verran. Ja just tossa, onhan täällä vähän tätä. Just tossa viime viikolla mä purin sen. Siis purin tähän asti. Mulla on tässä lankana Jalovillan oinasta. Oliko oinas? Joo. Oinasta värissä ihana. Ja Tukuvul-sokkia värissä manna. Näistä on tulossa kiva uusi sukkamalli, kunhan mä vaan... Mua ärsytti, kun mun idea ei toiminut niin kuin mä olisin halunnut ja sitten se alkoi tökkiä ja jossain vaiheessa tää värikin vähän mua tökki, mutta mä haluan tehdä nää kyllä valmiiksi ja tehdä sen ohjeen näille. Ois mun varmaan ensimmäiset suomalaisen villan sukat kuin oma malli. Mutta ne etenevät pikkuhiljaa ja valmistuvat sitten joskus. Mutta tässä taisi olla nämä mun omat keskeneräiset. Kaikki. 8 on mulle semmonen aika perusmäärä. Mä huomaan nyt, että mua pikkasen ehkä ahistaa, että mulla on niin monta. Mulla olisi monta paitaa, yksi neulemekko, mitä mä haluaisin aloittaa. Mutta mä en halua aloittaa niitä ennen kuin mä oon saanut valmiiksi
no sanotaanko ainakin, että mummin huivi pitää saada valmiiksi. Tää pipo on helppo saada valmiiksi. Sitten kun mulla on, peittoa nyt ei periaatteessa lasketa keskeneräisiksi, koska se on niin iso ja pitkäaikainen projekti. Mutta jos mulla olisi vaikka 6 keskeneräistä, josta 1 olisi peitto, niin vaikka nämä sukatkin, jos mä saisin valmiiksi, ei ole niin iso homma, niin sit mä ainakin voin aloittaa paitaa. Mutta sitten toisaalta mulla on aika monta paitaa sit nimenomaan puikoilla. Pitää olla semmosia sukkalapasvälitöitä. Pitää olla vähän kaikenlaista kesken, että voi valita mielen mukaan. Mutta ei oteta stressiä näistä. Moni työ on semmoinen, mitä haluaisi antaa, ei antaa, kun ottaa itse käyttöön jo, kuten toi Poet Cowl haluaisin käyttöön, että sitäkin mä varmaan tässä neulan kyllä. Mutta ehkä se nyt niistä neuleista. Mä halusin näyttää myös yhtä toista projektia, mitä mä oon aloittanut. Vähän erilainen juttu. Liittyy mun työharjoitteluun. Mä kerroin ekassa jaksossa, että mä oon työharjoittelussa Taitoshopilla Etelä-Esplanadilla Helsingissä. Ja siellä järjestetään joka toinen keskiviikko semmoinen senioreiden käsityöklubi. Se on Helsingin kaupungin kustantama palvelu eläkeläisille. He saavat tulla sinne tekemään erilaisia käsitöitä ja kahvittelemaan ja juttelemaan muiden kanssa. Mä saan olla siellä mukana. Se on ollut hauskaa. Mä keitän heille kahvia ja jutskailen ja autan tarvittaessa ja pääsen myös itse kokeilemaan näitä tekniikoita, mitä he siellä kokeilevat. Ja nyt viime viikolla aloitettiin uusi projekti, johon mä pääsin mukaan. Ja se on tämmöinen boro-tekniikka. Mä näytän tämän mun koko palan. Tää on vasta siis alkutekijöissään. Boro on japania ja tarkoittaa paikka paikan päälle. Se on tämmönen paikkaustekniikka. Tai sitten muuten vaan kirjomista. Mä oon kiinnittänyt tähän mun pohjakankaaseen kaikenlaisia tilkkuja. Nämä on tekstiililiimalla kiinnitetty ja sitten nämä on tarkoitus kaikki kiinnittää kirjomalla. Joko tämmöisellä ihan perus etupistolla tai sitten tähän voi käyttää mitä vaan pistoja haluaa. Mutta tämä jää aika semmoiseksi raffiksi. Nämä reunat saa jäädä, näiden tilkkujen reunat tällainen vähän repsottaa ja siitä tulee sitten tosi kaunis lopputulos, kun se on kokonaan kirjottu tämä pinta täyteen kaikenlaista. Mä aloitin tästä tämmöinen vaaleanpunainen tilkku, mihin mä aloin sitten etupistolla kirjoa tuommoista pyöreitä muotoa. Siihen asti, että mun lanka loppui. Sitten mä oon tänne kirjannut vähän vitsi kun palaa. Noin. Kirjannut tämmöistä etupistoa ympäriinsä tänne. Vaan sen verran, mitä
mitä mulla lanka riitti. Ja lopetin johonkin kun se loppui. Mutta tää tulee täyteen erilaisia pistoja. Tää on tosi rentouttavaa puuhaa. Tässä ei ole mitään sääntöjä. Sä voit ihan millä värillä tahansa, ihan mihin suuntaan tahansa tehdä millaista pistoa haluat. Ja mä otin tämmöisen isohkon palan, että mä voin tehdä tästä projektipussin. Inspiroiduin meidän Open Hannan esimerkki tai niin kuin mallikappaleesta, joka oli tämmöinen pyöreäpohjainen pussi. Niin mä teen samantyyppisen. Tähän tulee sitten päälle semmoinen kuja, johon tulee sitten kiristysnauha vielä. No, tämmöistä projektia mä oon myös aloittanut. Mä mietin sitä, että kiinnostaako teitä nähdä muitakin juttuja kuin neulomista. Neuleita. Mä pääasiassa neulon itse, mutta mä myös virkkaan jonkun verran. Teen makrameeta. Tykkään kokeilla kaikkia tommosia uusia tekniikoita. Ja musta on ainakin kiva itse neule-podcasteissa nähdä muitakin tekniikoita. Erilaisia töitä, mistä sit voi saada inspiraatiota itse. Niin mitä te tykkäätte? Mä ajattelin kyllä näyttää mun virkkuutyötä ja makramee-juttuja sitten, kun mä niitä työstän. Oon saanut jotain näytettävää, niin mielelläni niitäkin sitten näyttäisin. Joo. Sitten mulla oli vielä semmonen yksi jännittävä asia. Nimittäin tällä viikolla julkaistaan taidon numero 5, 5/25. Ja siinä lehdessä on mun suunnittelema Cascada-huivi. Ja jännittävän siitä tekee se, että tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun mun suunnittelema ohje julkaistaan missään julkaisussa. Joten mä oon siitä tosi innoissani ja ylpeä. Se on ollut iso projekti koko tämän vuoden ajan. Ja vaatinut multa kyllä ponnisteluja. Joten se on tosi hieno juttu. Keskiviikkona julkaistaan tää lehti. Ja mä laitan tähän vaikka pari kuvaa. Saatiin taidon valokuvaajalta Sonja Carlsonilta muutama kuva, mitä saadaan julkaista ja käyttää omassa somessa ja näyttää vähän, että mitä on lehdessä tulossa. Mä voisin ehkä kertoa tästä mun prosessista jonkun verran vielä. Mä siis sain tähän huiviin idean jo joskus viime vuoden lopulla. Ja mä halusin tehdä sen jostain suomalaisesta villasta. Ja se sai olla melko ohut ja kevyt ja iso ja semmonen, mihin on ihana kietoutua. Ja mulle Linkula-spinneri oli siinä vaiheessa uusi tuttavuus. Ja mä näin Hennan tuolla Lohjan joulumarkkinoilla, vanhan ajan joulumarkkinat, olisiko
ihan nimeltään, niin viime vuoden lopulla ennen joulua. Ja juttelin vähän siinä Hennan kanssa ja Henna tarjoutui sitten antaa mulle 2 vyyhtiä ihanaa ruskeata alpakkalankaa tämän huivin suunnitteluun. Siinä kohtaa ei ollut edes taidosta puhe. Antakas. Nyt mä joudun hylkää. Anteeksi äiti, sä koetat soittaa mulle, mä joudun nyt hylkää sun pailun. Niin. Sain Hennalta Linkulla Spinneriltä lankaa huivin suunnitteluun ja mä huomasin, se oli varmaan tammikuun 1. viikko, kun oli tämä taidon ohjehaku auki. Mä huomasin sen ehkä päivää ennen kuin tämä haku sulkeutui. Ja mä mietin, että ei hitto, että tämä tuli nyt kyllä niin äkkiä, että en mä niinku pystynyt tähän hakuun osallistumaan. Mutta sitten mä sitä vähän aikaa mietin ja olin silleen, että hitto, että voinhan mä nyt ainakin yrittää saada jonkunlaisen hakemuksen niinku tehtyä. Ja siinä mä koko päivän sitten väänsin semmoista ohjeen alkua ja suunnitelmaa, että millainen siitä huivista tulee. Mulla oli niinku kyllä idea jo sinänsä valmiina, mutta se piti saada sitten kirjalliseksi. Ja sainkin laitettua sitten tähän hakuun tämän mun ohjeen ja siinä sitten jonkun aikaa piti odottaa vastausta sieltä lehdestä ja jostain syystä heillä oli siinä sitten alkuvuodesta kauheat kiireet. Et kun tämä päiväkin meni jo, kun piti siitä ohjeesta sitten tai niin kuin tulla ilmoitus, että pääseekö ohje siihen lehteen, niin sekin päivä meni. Ja mä sitten siinä jo mietin, että okei, että ei nyt natsannut mun kohdalla, että ei tällä huivilla nyt ole sit niin kiire. Mä jätin sen neulomisen sitten vähäksi aikaa ja meniköhän joku kuukausi tai parikin melkein. Niin tuli sitten sähköpostia, että pahoittelut, että on kestänyt näin kauan kiireiden vuoksi, mutta että he haluaisivat tämän ohjeen lehteen. Ja mä olin kyllä tosi innoissani, mutta myös sitten mulla iski semmoinen kauhu, että apua, että mulla tulee aika kova kiire, neuloo, iso huivi, mutta sain sen neulottua ja sitten tein ohjeen loppuun ja sain nopeat testineulojat, jotka sitten neuloi tosi nopeasti sen ohjeen ja siinä jonkun verran jotain pikkuhuomioita tuli testineulojilta ja se ohje saatiin sitten taidolle ja lähetin mallikappaleenkin sinne ja se oli semmoinen alkukesän ponnistus. Ja sitten kesän ajan oottelin sitten, että mitä korjauksia lehden tarvii siihen tehdä toimituksessa ja niitä tulikin sitten aika paljon. Se ohje muutti muotoaan aika tavalla. Heillä on oma tapansa tehdä ne ohjeet, millaiset ohjeet, tässä ohjeen muoto on niin kuin heidän tyyppinen. Ja siinäkin oli aika paljon korjattavaa tai semmoista sähköpostien vaihtoa, että siitä saatiin sitten heille ja minulle sopiva ohje.
Mutta nyt on se aika, kun se ohje julkaistaan. Ja se on jännittävää. Toivottavasti tekin tykkäätte Cascada-huivista. Cascada on sen alpakan nimi, jonka villoista tämä lanka on tehty. Cascada ja Domino itse asiassa yhdessä ovat tuottaneet tämän villan, mutta mä katsoin itse asiassa myös Domino-huivin nimellä, että onko tämmöistä ohjetta, mutta Domino on ilmeisesti semmoinen joku kuvio, johon sitten voisi helposti sekoittaa sen ohjeen nimen, joten mä valitsin sitten ohjeen nimeksi Cascada. Cascada-huivi. Mutta se on aivan ihana ruskea huivi, joka pääsee kyllä mulla käyttöön varmasti tässä syksyn ja talven aikana. Joo, siinä varmaan olikin nyt kaikki mun asiat tällä kertaa. Mä en ole vielä saanut sitä taitolehteä käsiini. Se tulee mulle tällä viikolla. Suunnittelijat saavat siitä omat kappaleensa. Mutta keskiviikkona julkaistaan lehti ja se tulee tällä viikolla tilaajille myöskin. Sen verran ehkä sanon vielä, että mä oon itse tulossa Helsingin taitopisteelle Tampereen messuille, kässämessuille. Ja siellä on varmastikin taitolehteäkin myynnissä. Ja mä ajattelin ottaa sen mun huivin sinne mukaan. Niin se on siellä sitten messuosastolla varmastikin nähtävissä. Ja muakin saa tulla sinne sitten moikkaamaan. Mä oon siellä perjantaina töissä, kun messut alkaa, niin aamupäivästä jonnekin iltaan asti tuskin oon koko päivää, koska se on tosi väsyttävä päivä ja se on mahdollisesti mun viimeinen työpäivä. Mun harkka loppuu siihen, on ainakin toistaiseksi sovittu, että loppuu siihen messuihin, niin saa tulla moikkaamaan messuille ihan muutenkin. Mutta joo, tässä on nyt kaikki mun asiat tällä kertaa ja kuvaan vielä ennen messujakin varmasti. Messuihin on vielä kuukauden päivät. Niin varmaankin tässä vielä lokakuun lopussa kuvaan jonkun jakson. Mä itse tykkään, että olisi ennemmin useammin videoita, jotka sitten on ehkä vähän lyhyempiä, kuin että harvemmin semmoisia maratonijaksoja. Vaikka mä tykkään kyllä myös katsoa muiden semmoisia pitkiäkin jaksoja, mutta mulle ehkä sopisi tämmönen tiheämpi väli, koska mulla kuitenkin viikoittain tapahtuu puikoilla asioita, niin kyllä mä uskon, että on aina jotain näytettävää ja kerrottavaa. Mutta kiitos kun katsoit. Ja jos kiinnostaa nähdä mun tuleviakin videoita, niin ota kanava seurantaan. Ja kiva, jos jätät jonkun kommentin, että mä tiedän, mitä tykkäsit. Mutta neulomisiin. Moikka!